No niin, se on JJ E-Bikes taas metsissä ja tällä kertaa ollaan järven päässä kätenystävässä suunnassa 100 metriä puitten takana Pajalan Lidli. Siitä lähtee heti Lidlin takaa polkuu. Heti tästä löytyy paristaa metriä eteenpäin niin tämmönen pieni kumpuja, jonka takaa lähtee sitten polkuja. Tää ainakin polku. No kummun se olisi kiertänyt. Siitäkin lähti yksi pieni poikittaispolku. Hyvä. Matka jatkuu. Kuten kuvasta saattaa huomata, niin helmikuu, mikä nyt on 22 vai 23, niin polut on tässä kunnossa ja lunta juurikaan. Ei lunta juurikaan ja juuret on näkyvissä ja pakkasta ei oo. On nollassa. Saattaa jopa tällä hetkellä olla jo plussan puolella. Nyt mennään semmosen tien ali, joka menee tonne oikealle niin moottoritielle. Järvenpään pohjoinen liittymä. Mut nyt meidän pitää etsiä polku. Hetkinen. Eihän täällä ois latuja. Suksi, en luista mihinkään. Tässä nimittäin on ollut talvisin latu. No niin, katsokaas täältä heti. Alkoi näkymään renkaiden jälkeen. Lähdetään näitä vähän seurailee. No niin, JJ E-Bikes, Jääskeläinen morjesta. Joo, nyt ollaan täällä polulla ja täällä on mukavasti Peffamäki touhua. Pulkkahyppyjuttuja. Joo. Siellä vedetään. Hyvää tahtia. Joo. Tässä oli pysähdys Paavon polulla järven päässä ja tosiaan täällä JJ E-Bikes Jääskeläinen morjesta. Täällä on ihan kiva tämmönen pump trackikin. Näytetään tästä vielä teille. Hidastetusti, että minkälainen tää on. Kiertolenkki. Täällä on hyvä tulla harjoittelemaan teknistä ajoa. Aikuisen ja nuoremman ja aloittelijan ihan kannattaa tulla pumppailemaan, kuinka hallitaan pyörä oikealla tavalla. Joo. Tossa tuo parkkialue. Noin. Tää ajetaan auto parkkialueelle. Ja heti pysäköintialueen vastapäätä lähtee kesät talvet tämmönen polku.
tästä oikealle, niin pääsee kohti Lemmenlaaksoa polkua. Ihan törkeän mintis kunnossa. Todella hyvää näköistä settiä. Tää saa ihan rauhassa näköjään rynkytellä, täällä on ketään seikkailemassa. Kuten sanottu, hautausmaa oikealla. Joo, ja kuten näkyy, niin helmikuun viimeinen päivä 2025 ja täällä on vähän tällaista. Tää mitä meidän vanha kunnon juurakko nousu tarjoilee. Ei ihan hyvä tää. Joo. Sillä lailla ylettiin moottoritie ja heti moottoritien jälkeen oikein niin lähtee tämmönen polunpätkä. Mennään semmoselle legendaariselle somekuvan pönötyspaikalle. Se on vakiomesta ollut jo minulle vuodesta 2018. Ja katsotaan. Katsotaan tuleeko vastaan yhtään crossipyörää. Täällä on noita crossikuskejakin ajellut. Talvisin, mutta en tiedä nyt tänä talvena, kun tää lumen määrä ei oo ollut mikään kauhean kohtuuton, niin onko he nyt viittineet täällä seikkailla. Pääseekö meikäläinen yhdellä vedolla päälle? Wow! Pääsin. Joo. Let's jatketaan. Vähän Somekallion kuviotettu ja jatketaan kohti Lemmenlaaksoa. Joo. Se on yhä useammalla kuljettajalla niin sähköpyörä alla nykyään, koska miksei. Hyvin tulee. Otetaan vähän iisin, ettei kasteta ihan kokonaan. Siitä Lemmenlaakso ja Laavo 600 metriä.
Tämähän on sitten luonnonsuojelualuetta. No niin. Saavuttiin ton kosken jälkeen, niin koskesta 200 metriä eteenpäin ja oikealle on kyltti. Lemmenlaakso ja Laavu 600 metriä. Niin tämmöstä mukavaa polkua täällä sitten on tiedossa. Morjes. Oi. No niin. Täällä on hienoja reittejä täällä Lemmenlaaksossa. Ei ketään näy hiihtämässä. Voi. Eikö ole ladut enää kunnossa? Onko maaliskuun mikä? Eka kuuka vai kolmas? Ladut on tän näköiset.